Amén. Le damos gracias a nuestro Señor y Salvador, nuestro Señor Jesucristo, por su grande misericordia. Porque si no fuese por Él, nosotros no estaríamos acá. Porque es por medio de su sacrificio que hoy podemos estar aquí. Me gustaría leer un versículo bíblico. Que está en Deuteronomio. Dice 7 y versículo 6. Dice: un pueblo santo para Jehová. Porque tú eres pueblo santo para Jehová tu Dios. Jehová tu Dios te ha escogido para hacerle un pueblo especial, más que todos los pueblos que están sobre la tierra. No por ser vosotros más que todos los pueblos, os ha querido Jehová y os ha escogido. Pues vosotros erais los más insignificantes de todos los pueblos. Sitten haluaisin lukea viidennestä Mooseksen kirjasta luvusta 7, jakeet 6 ja 7. Sillä sinä olet Herralle, Jumalallasi, pyhitetty kansa. Herra, sinun Jumalasi, on valinnut sinut omaisuuskansakseen ennen kaikkia muita kansoja, mitä maan päällä on. Ei Herra sen tähden ole mielistynyt teihin ja valinnut teitä, että olisitte lukuisemmat kaikkia muita kansoja, sillä tehän olette kaikkia muita kansoja vähän lukuisemmat. La verdad es que el amor de nuestro Señor ha sido demasiado grande. Y como la hermana Elina decía, debemos darle gracias al Señor porque tenemos la capacidad de movernos día a día. Jumalan rakkaus meitä kohtaan on ollut tosi valtava ja on valtava, niin kuin tässä todistettu jo aiemmin, niin Jumalan armosta me saadaan elää ja hengittää joka päivä. Podemos respirar y tenemos la capacidad, por misericordia del Señor, de alabar al Señor. Ja hän on antanut meille sen kyvyn, voidaan ylistää häntä. No todas las personas pueden alabar al Señor. Ei kaikki ihmiset pysty ylistämään Jumalaa. A nosotros se nos fue revelado. Vaan Jumala on niin valaissut sen meille. Entonces, si nos ponemos a pensar, nos damos cuenta de que el Señor vino a los viles y despreciados del mundo y eso éramos nosotros. Ja kun mietin, Jumala katsoi sitä maailman halveksittua, sitä vähin arvoista, mitä maailmassa on, ja me oltiin just niitä. Y ya no somos huérfanos. Eikä me enää ole orpoja. Tenemos un padre. Koska meillä on isä. Y ese padre es digno de honra, gloria y alabanza. Ja tämä meidän isä, hän ansaitsee kaiken ylistyksen ja kunnian. Es digno que alabemos nuestras voces, levantemos nuestras voces y le aplaudamos. Ja hän ansaitsee sen, että me korotetaan meidän äänemme ja taputetaan käsiämme. Y que nosotros esté constantemente un corazón de agradecido. Ja hän toivoo, että meissä olisi aina semmoinen kiitollinen sydän. Porque Él es nuestro Dios. Koska hän on meidän Jumalamme. Amén. Con estas palabras vamos a levantarnos todos de pie. Näiden sanojen vamos a alabar a Rey de Reyes. Amén. Nostan ylös ja ylistän yhdessä Jumalaa. Amén. ¿Cuántos creen que el Señor ha ganado la victoria? Kuinka moni uskoo, että Jumala on voittanut sen taistelun? Y déles la victoria, amén. Ja hänen on voitto.